No niin, moro taas. Minä se vaan hommaan noita projekteja, vaikka aika moni on kesken. Enkä oo saanut tehtyä videota muistakaan, mutta joo, tuossa olisi tuommoinen nyt fat bike. On kyllä vähän resuu, mutta sen takia hommasin ostin tuommoisen 1000 wattin napamoottori. Sitten siinä tuli akut ja ohjaimet ja kaikki mukana. Tuommoinen ohjain. 48. Mitä tässä lukee? 500 kato 1000 wattia. Mutta oisko mulla täällä sitten? Mitenhän se tämä ohjaan kanssa? Tämä on 48 ja 64 volttia ja outputti 1500 wattia. Tämä on käyttämätön, mutta uskaltaisiko sen lyödä tuohon kiinni, että sais pikkusen lisää virtaa. Jaha, katsotaanpa millä tehdään, mutta näyttöähän me ei saatais tällä. Tuo takavanne paikalla, niin voidaan kokeilla tätä. Tässä nyt ei ole kaikki kiinni, mutta virta päälle. No niin, lähti. Tuossa on vissiin, niin olisiko tuo 3 vai? 4100. Tuossa on kaasu. Kyllä nämä taitaa olla tarpeeksi vauhtia ihan tälläkin ohjaimella. Joo. Voidaan laittaa tuo runko kuntoon ja kyllähän me maalataan tämä. Siinähän se olisi runko palasina ja ihan hyvä, että tämän käytti auki, kun täällähän on laakerit resu. Joo, ja kaikki on niin ruosteessa, että ei muuta kuin putsata ja uudet vaseliinit. Kaikki pultit ja kaikki tämmöset niin ruosteessa, että ei tuossa ole mitään järkeä. Joo, siinä olisi osia vähän maalattuna. En tiedä, onko se toinen vanne sitten pikkusen eri värinen, mutta ostetaan tuonne varmaan teippejä ja sittenhän meidän pitäisi joku nimi keksiä, tarrat. Tuolle akulle pitäisi tosiaan väännellä jonkunlainen suojakotelo, niin tuosta. Katsotaan, en vielä tiedä minkälaisen teen, mutta ne on vanhasta tuommoista ovesta. Kyllä me siitä saadaan väännellä. Siinä olisi tuolle ohjaimelle jonkunnäköinen boksi taitella. En tiedä, ajattelin, että laitan pultit läpi. Pitäisi olla sen verran tuolla tilaa, että sen saisi sitten pultattua ja silikoni tähän päälle. Siihenkin tämä ohjaa näin. Ja tuonne pitäisi vielä johotkin mahtua joten. Saapa nähdä, miten tämä saa kassaa. Ja tästähän puuttuu nyt päätyt kokonaan. Eli tulostin tarrapaperille käännettynä tekstin tämmöisen tarrapaperin toiselle puolelle. Tässä on tämmönen kestävä pinta, niin tuolta kun leikataan nuo kirjaimet irti, niin niistä tulee sitten oikeinpäin nimi. Tämän minä maalaan kuparin väriseksi. Saadaan ne kirjaimet tuolta ja laitetaan runkoon kiinni ja lakka päälle. Joo, nyt olisi tarrat ja vähän pikkusen lakkaakin päällä. Pikkusen se meni ruskeammaksi, ei enää kiile sillä tuo. Mutta ei haetta. Ja ne nyt on siinä. Mun piti purkaa tämä akun pääkä. Se laturi olisi tullut ylöspäin, eli tänne alle. Niin
Mä jatkan nämä johot. Ja tämä tulee sitten tuonne. Tuohon reunaan. Ja. En tiedä miten me saa, jos pultit laittais tänne tuosta tuo kiinni. Justiinsa mahtuisi tuonne pultin kanta, mutta kävin ostamaan tuohon penkin ja vaijereita, uudet jarrukahavat ja tuon tarakan otin nyt pois. Ostin semmoisen suoraan putkeen laitettava. Tästä pitää vähän muokata tätä, kun tämä on melko pieni, niin tuo pitää ottaa tuo taitos pois ja kaiken näköistä. Kyllä siinä hommaa riittää ja kalliiksi tuli nuo osat. Uudet jarrukahavat. Ja, no, käytetään vanhoja etuvaihtajaa ja takavaihtajaa. Ne on vähän erilaiset, mutta ja sitten joutuu tuo etuvaihtajan muokkaa sillä, että se yltää edes yleensäkään. Aivan, hommaa riittää. Joo, ajattelin tehdä tästä takalamputta. Se on semmonen batterilamppu. Se on rikki, mutta toimi sitten. Tää vaan tehdä siihen katkasi ja tämähän menee justiinsa siihen taakse. Leikataan tämä halki ja istutetaan tuo tuonne sisään. Ja sitten kytkimellä batterilamppu takalampuksi. Tinasin tuonne johot tuonne taakse. Tuolta menee läpi. Sitten löytyy tämmönen pikku katkasi. Tää on vaan tämmönen painokatkasi, jolla vaihdetaan sitten. Vaihdetaan tuosta yhdesti, kahdesti, kolmesti. Vaihtaa tuota. On käteen. Ja mehän laitetaan se tähän. Tämmösen rauan tekaisin. Tämähän menee sitten tähän lokaariin näin. Ei pitäisi päästä kääntyilee. Tämähän tulee tähän. Pikku kolot tuonne. Eikä sitä voi odottaa. Mulla ei ole vaan etujarruja eikä etuvaihtajaa. Mutta. Kyllähän me lähdetään kuule testaan tämä. Tämä vehe laitetaan virta päälle. Lamppusytty. Hyvä. Tuosta virta päälle. Taas suoraan kolmosvaihe ja täältähän me laitetaan takalamppu. Otetaanpa tuo normivalo. No niin, pista. Joo, piti ottaa ensin, että se lokaari ottaa kiinni, mutta olikin tuo pultti, kun istuu tohon, niin menee aika lähelle, mutta nythän mä nostin penkkiä sitten oikean korkoon. Nyt jää tuonne väliin. Laitetaanpa takaisin. Vittu, kyllä se menee sen 50 ja takaa jarrulla vaan kotiin jarruttaa. Ei mitään puhetta. Ei mitään puhetta, että pysähtyy. Ei riitä jarrutehos. Hullu veessä. Pakko ne ottaa tästä sähköpyörästä. Tämähän nyt ei kulunut kuin 2.2, niin ei sitten jarruta. Mutta tuo takaputki on vaan aika lyhyt, mutta katsotaan. Toivottavasti se sopii suorilla. En tiedä, pitäisikö nämäkin vaihtaa, nämä levytkö nämä on vähän paremmat. Nyt siinä on jarrut. Pikkusen on tiukalla tuo. Kyllä se kääntyy. Este jarrut. Pikkusen on huonot palat. Ja vaihtanut nyt näitä, niin voihan ne putsata ja putsata ne palatkin, jos ne on lasittunut. Joo, eikä se autoko lähteä testaamaan tuo pyörä. Kello on 6:30 ja 7 astetta pakkasta. Mäpä nähdä, josta on oikein kypäräkin. 15 minuuttia työpaikalle. Noin 7 kilsaa. Katsotaan tuosta. Tuossa on tuo.
ei mennyt akkua yhtään. Melko kylmä siellä tulee. Joo. Jarrut pitää vielä ilmoita ja tämmöstä, mutta kyllä se on hyvä. No niin. Välillä aina näyttää vähemmän nuo paarit, mutta ajetaanpa taas. Suoraan tosta kaasusta, ei polkemista. Jäämäki. Joku jarru vähän jarru. Hyvin kuluu. Hyykö jäätyy kädet. Joo, kyllä se on. Ees taas. Ihan hyvä tuo. Hyvä vehe. Kyllä siitä 2-3 pykälää meni 15 kilsaa, se on noin. Mutta sitähän on vielä jäljellä vaikka kuin paljon. Kyllä sillä pääsee. Tööttikin toi. Joo.